Tässä videossa käymme läpi, mitä Sfrundamolu tarjoaa ja millainen kokonaisuus se on niille, joita kiinnostavat verkossa toimivat kaupankäyntialustat ja markkina-analyysi. Katsomme, miltä palvelun pääpiirteet vaikuttavat, miten käyttöliittymä voi tukea päätöksentekoa ja millaisia asioita käyttäjän kannattaa huomioida ennen kuin tekee mitään taloudellisia päätöksiä. Sfrundamolu vaikuttaa rakentuvan ajatukselle, jossa data, automaatio ja markkinasignaalit yhdistyvät yhdeksi työkaluksi. Tällaiset alustat kiinnostavat erityisesti sijoittajia, jotka seuraavat kryptoja, valuuttamarkkinoita, CFD-tuotteita tai yleistä markkinakehitystä. Ajatus on helppo, saada enemmän tietoa nopeammin ja seurata markkinaa tehokkaammin. Käytännössä kuitenkin ratkaisevaa on aina se, kuinka selkeästi tiedot esitetään ja kuinka hyvin käyttäjä ymmärtää oman riskinsä. Yksi tärkeä huomio on se, että automatisoidut työkalut eivät poista markkinariskiä. Ne voivat auttaa järjestämään tietoa, mutta ne eivät takaa voittoja. Siksi on hyvä tarkastella alustaa rauhallisesti, vertailla ominaisuuksia ja testata ensin pienellä lähestymistavalla, jos palvelu siihen mahdollisuuden antaa. Sfrundamolu voi kiinnostaa myös siitä syystä, että monet suomalaiset etsivät nykyään helppokäyttöisiä ratkaisuja, joissa yhdistyvät analyysi, reaaliaikaisuus ja moderni käyttölogiikka. Mutta lopullinen arvo syntyy vasta siitä, miten hyvin työkalu sopii omaan strategiaan. Muistutuksena, tämä video on vain informatiivinen katsaus, ei sijoitusneuvo. Kaupankäyntiin liittyy aina riski ja voit menettää pääomaa. Ennen kuin käytät mitään alustaa, tutki sen ehdot, riskit ja toimintamalli huolellisesti.